olisi tällainen haaste. Eli tässä on ketsuppia, suolaa ja oregano. Tällainen ja tollanen. Ja ajattelin, että ne nopeasti ja laittaa jonnekin YouTubeen ja kaikkialla. Ja tästä lähtee ensimmäinen ja siinä on tuollaista. Ei näy hyvin tuo suoli, mutta se vähänkin altalle siinä. Ja ai hitsin sormi. No kuitenkin. No. Noin ja sitten kolmosella 1, 2, 3. Tämmöstä on älyttävää vähän kuin kokkeilta. No. 7 tilainen spesiaali. No niin, se olisi tässä. Saakeli. Tahto puhuttaa.